Oi oi. Vitsei. Kyllä. Hyvän näköisesti tuli. Tuossa on ihan No sieltä tulee, mutta kun hän pistää sitä rolleria vai yrittää sitä holaa. Ei tarvi muuta tuoda. Se kyllä lupaa sitä holaa. Hyvä. Arttu. Mä kysyin, millä välissä pistää holaa, niin se nyt oli. No mut se varmaan laittaa sen sitten vasta 6. Se voi olla, että se oli toinen. Aika hankaa. Tästä ei saa tuota korjaa tiipaikkaa niin sammaa. Kuka kyllä heittää? Janne. Tässä mennä vähän kauan. Joo, Janne pisti Leopardilla puuhun. Ei se meille seura kato heittää. Se seura heittää. Hyvä laatu. Tuossa kamerassa. Minkä merkki? Oi. Tuo kyllä puuttipaikka sillä, että se Kyllä kun tää vitsi tuli nettiin. Aika lappu.